Ciao, meikälän tosiaan, ciao. Tervetuloa kolmannen jakson survivaliosta pariin, ja joo, sori, mun piti kuvata tää, mutta mä kuvasin minuutti 26, mä laitoin tasan tonne Ironia sulomaan, ja en oikeastaan mitään muuta. Sit mun äiti huutaa, että me lähdetään kauppaan. Oos sit vahtimas lievästi sun siskoja, että jos niillä tulee jotain, niin sun pitää olla sitten kiltisti niille, että et sitten huuda tai mitään vastaavaa. Ja no tottakai, äiti rakas. Eli keskitytään nyt tähän survivaliin. Joten joo, mä ajattelin, että mä voisin miettiä, minne mä laitan mun huoneen. Koska täällä alkaa olla aika pimeetä ja mä en oikeastaan tykkää monsterista kauheasti, joten save me from death. Okei. Elikkäs nyt keskitytään sitten for real. Olisiko toi paikka, mitä toi näyttää niin isolta toi paikka? No, me laitetaan sinne siis. Kaikki iso on parempaa, eiks niin? Läspöset. Tähän tästä symmetrinen, jota me joudutaan tehdä toinenkin sänky jossain vaiheessa, mutta se vaihe ei ole varmaan nyt. Vai onko? Onko täällä oktopusseja? Toimiks tää muuten veden alla? Epäloogista. Soihdun ei pitäisi toimia veden alla. Mut joo, jos me löydetään jostain musteja lampaja, niin sit me otetaan ne meille syötäväksi kautta ruuaksi. Sieltä löytyy musta lampi. Älä sinä kuule lähde yhtään mihinkään, saatana, nyt pysyt minun kanssa. Creeper. Tchiu. Patching. Jaa, kolmas hyvä. Patching. Patching. Se olikin vielä neljäs. Lol. Mut joo. Okei, kuinka kohan monessa luola? En tiiä, aivan liian monessa. Eli me löydettiin taas luola. Hei, hetkinen, mä tiiä. Mä tein uuden värisen sängyn. Tein tän värisen sängyn, tää näyttää ihan siistiltä jopa. Joo. Joo. No, tossa on musteja lampaja, mutta ihan sama. Haa, haa. Sitten otetaan tästä valkoiseja. Joo, noin. Mun faija on tossa ylhäällä. Se ei nyt voi mitään asialle. Tää asialle ei nyt voi mitään. Jos se haluaa kuulua videossa, sit se vittu kuuluu videossa, mutta se ei oo mun ongelma. Koska hän päätti huutaa minun siskolleni jostain asiasta, että hän tarvitsee jossain apua tai jotain vastaavaa. Mä katsoin, että Spider sille, ja me ei nyt sinä mulku vittuun täältä. Tämä ei ole sinun osallisi. Okei, eks mä oonkin kiltti kaikille spidereille ja mulle vastaavalle. Okei, elikkäs. Anteeks, mitä? Miten toimii sängyn värjäys? Eiku hetkinen, toimikohan se muuten niin, että jos mä teen näin, ja mä teen näin, näin, ei toimi. Miten toimii eriväriset sängyt? Jaa. Se toimii siis näin ja näin. Voi herran jumala, mä oon tyhmä. Siihen tarvii se väriaine eikä sitä koko vitun palleroa. Tää tästäkin sama värinen. Mihin mä tarviin? Mä tarviin tosta väriä. Ahaa! Sä et siis tosiaan halua toimia näköjään. No nyt mulla on yksi ylimääräinen musta sänky. Jaha, eli värjättyjä sänkyä ei pysty enää värjätä uudelleen. Joten joo, mennään tänne vaaleen siniselle sängylle. Okei. Eli nyt me mennään nukkumaan ja sit kun mä herätän, niin me jatketaan joko talonrakennusta. Taikka sitten tehdään niin, että mennään johonkin luolaan tai vastaavaa. Okei, me voidaan tähän näköjään aika paljonkin asioita.
Mä nyt harkitsen hyvin paljon sitä, että mä otan nää. Nyt sammutetaan toi tähän näin. Ja sitten tähän näin. Piti tarkistaa, että mulla on stikkejä. Okei, mulla on invitään kaikkea turhaa, joten heitetään kaikkea turhaa uuniin. Heitetään sinutkin uuniin. Mulla näkyy aika paljon tuota lihaakin. Graveli on turhaa tällä hetkellä. Toi ei ole kovin turha. No sienet ei ole. Toi on, toi on, toi on, toi on. Toi ei ole, koska me jatkan talonrakennusta. Toi on vähän turha, toinkin on turha. No ei ole koskaan turhia. Mä harkitsen nyt tän heittämästä pois. En kuitenkaan heitä, koska mulla on sen verran vähän tota puuta. Cooked salmonia ja sitten cooked fishia. Ja näillä näköjään pärjäs aika heikosti. Mut joo, mä harkitsen nyt hyvin pitkälti sitä ravinnetta, että meenkö mä sinne vai enkö mä mene sinne ja... mikä oli toi 360 trickshot? Tee vitun vittu saatana. Hetkinen, mä voisin ottaa tän. Mutta kun fysiikka ei toimi näin. Veden alla ei voi käyttää torcheja. Mikä olet sinä? Mikä olet sinä oikeasti? Mikä olet logiikka? En toimi näin. Itseämmöisen PPn aivot ei toimi näin. Lopeta. Ennen kuin ne lisääntyy, koska ne on persästä. Jatketaan. Elikäs... Mä en nyt ihan tarkkaan muista, olisiko ollut tää kaivo, jos me löydettiin se ravine. Siellä näyttää olevan jotain mustaa lievästi liikkuvaa. Ja harkitsen nyt tänne menemistä mieluummin. Jos me löydetään täältä vähän lisää hiiltä, niin voidaan sitä torcheja. Mä harkitsen nyt sitä, että mä otan noin ironit, mutta ensin tajutaan, että vittu, täällä on paljon tavaraa. Ahaa! No siis nyt voisin yllättäen sanoa, että tämä luola on aivan saatanan iso. Elikäs... aivan jäätävän kokonen luola on siis meillä edessämme. Mitäs siihen oikein sanoo kuin... muuta kuin, että voihan vittu, seikkailu löytyi. En halua seikkailemaan. Jos me löytää jostain timantteja, niin tää on todellakin sen arvosta. Siellä on creeperi. Tuolla on... You mother freaking god, holy jeebus! Pyrkele! Herranjumala, missä se spideri on? Mä en tykkää susta, mene pois. Täällä on skeletoni. Aha. DJ Sledgeltä tuli uusi video. Okei, täällä ei oo mitään pelättävää. Mä ajattelen, että me tehdään taas... Perkele, noi äänet on pelottavia. Selittäkää mulle, mitä noi tarkoittaa noi äänet. Koska musta tuntuu, että kuulottaa aika hyvin nää äänet, koska mun äänet on aika kovalla. Että mä kuulen itse kunnolla, mulla on nää uudet kuulokkeet, niin niissä ei mitkään mulla on kovimmat äänet. Oho. Onko pitkällä? Musta tuntuu, että mä oon jossain videossa avannut ton F3, jota mä löydän mun kortit sieltä. Joten... joo, mulla ei mitään hätää, jos mä vaikka eksyisin. Joten mä vaan menisin ylöspäin ja jättäisin mun homen taas. Musta tuntuu, että mun pitti hajoo, kun mä hakkaan tätä hiiltä niin paljon. Oh god. Tässä videossa me ollaan saatu aika paljon aikaa. Me ollaan menty etsimään kaikkea kivaa. Me ollaan löydetty kaikkea kivaa. Ja mitä parempi, sitä isompi. Kun mitä isompi, sitä parempi. Wink wink. Joten joo, me voitais ottaa nää hiilet kaikki ja siis tehdä vähän suihtuja. Esim. Stäkillinen voisi olla aika hyvä. No, siitä ei oikein stäkillistä saa millään, mutta... mulla ei oo meinaan tarpeeksi puuta. No, mulla on 40. Eiköhän se riitä ainakin hetkeksi. Laitan toi tohon ja painetaan tota nappulaa mun näytöstä puhelimessa. Että mun näyttö ei sammu,
täällä on iron ja onneksi laitettiin noin tuohon, että löydettiin nämä ironit. Ja joo, me voitais kohta mennä takaisin ylös ja rupea rakentaa taas mun taloa. En tiedä, katsotaan. Joo, mä tykkään tästä paljon kuvaamisesta niin sanotusti. Okei, mun FPS ei tykännyt siitä. Kai mä kuvaan vielä. Joo. Mä ensin painan lopeta kuvausnappulaa, onneksi en painanut. En tiedä miksi mulla on niin vierekkäin, mutta mulla on siis F9 ja F8. F9stä alkaa ja loppuu rekordi. Ja F8stä sitten näyttää FPS, että siitä tulee näkyy se, että kuvaanko mä vai en. Se on oikeastaan aika hyvä idea. Koska mulla ei ole toista näyttöä, niin mulla ei oikein toimisi OBS sama juttu, joten... Joo. 5 minuuttia vielä ja sitten loppuu kuvausaika. Aika pitkälti. Lopeta. Mä en tykkää siitä, että sä misplaceat torcheja, koska mä en halua laittaa niitä. Ja... Mä haluan ironia. Mä nyt kadun tätä aika reippaasti jo nytpäin. Onkohan tossa joku uusi semmonen veden lähdön alku. Hei, mä löysin tän ravinen. Mä muuten perkele löysin ravinen. Kivat nää mun voice crackit. Aina kun mä innostan ja alan puhua vähän kovempaa. Sitten tuli miten paloauto vauhis. Mä pääsin tänne ravinnolle turvallisesti täältä. Nice. Okei, nyt me ollaan löydetty sen verran paljon kaikkea, että huhhuh. Sanoisin minä. Me Invi ei sano huhhuh, koska se ei ole vielä täynnä. Joten joo. Okei. Tää on täysin käyty. Tää pallasen. Heitän tää tohon torchi. Sitten mennään tänne ja toivotetaan, että herra jumala, täällä on iso ravine. Mennään tänne päin mieluummin. Näin niinku heti alku. Okei, tehäs niin, että otetaan toi iron pikki tästä ja aletaan hakkaa nää kullat tästä, niin missä vaan ne. Kadotaan ne täältä. Ja tälleen. Mä en halua tänne. Ei kiitos. Sanon minä. Okei, tää on aika niin kun, korkeudeltaan pieni ravine. Sanoisin minä. Mutta joku saattaa olla jotain eri mieltä. Kattokaa nyt kuinka matala tää ravine on. Tässä saattaa tulla vähän pidempi jakso sittenkin, koska me tehdään pientä luola seikkailua. Tai sitten me jatketaan vaan ensi videossa. En tiiä. Mutta hetkinen, täällä oli se paikka, mihin mä en suostunut äsken mennä. Sitten mä suostun. Muutin mieltä. En tiedä, oliko se kovin viisas vaihtoehto, mutta kerran äkkiä souppia vähän ja tehdään lisää souppia vähän ja... Mennään alas. Tähän mennessä tää ei näytä niin pahalle edes. Löydetään täältä ironia ainakin. Näköjään siellä on vähän lisää alhaalla. Nyt nää ironit ei näytä olevan enää niin harvinaisia, niin kuin esim. Viime osassa mä olin sillä, oh my god, ei oo enää ironia, oh my god, oh my god, oh my god. Nyt me löydetään tyyli kohti timanttia, oh jee. Yeah. Heitä siihen. Sitten jälkeen kun me ollaan mainittu nää. Hei, hetkinen, kannatti. Onneksi mä katon nää ironit aina, koska ironista ei koskaan voi olla liikaa harvia. Pystyykö tätä hakkaa tällä? Pystyy. Uusta väriä. Löysin timanttia! Hei, herran jumala ihmiset, mä löysin timanttia. Mä löysin 2 timanttia. Mä löysin 3 timanttia. Mä löysin 4 timanttia. Mulla lagaa. Laava, lopeta. Mun kone ei tykkää susta. Enkä kyllä tykkää minäkään, jos sä pudotat mun timantit ton. Löysinkö mä semmosen ison timanttikuution? En ihan. No, tehdään näin. Jolo. Mä löysin yli jotain... Mitä? 5-7 ironia melkein? Aika lailla.
Mä olisin voinut myös katsoa tuosta alhaalta, että kannattaa tätä taittua, mutta... Tai ottaa, mutta... No nyt on ainakin timanttia. Otetaan tuosta redstonea, koska silläkin voi leikkiä, kivoja leikkejä. Voisin koittaa etsiä kohti reittiä takaisin, mutta musta tuntuu, että mun ei kannata vielä, koska tää ravine on sen verran iso. Että tota, täällä on vielä varmaan vähän etittävää. Ja joo, no jatketaan tää video about 20 minuuttiseksi. Ehkä. Koitetaan päästä täältä vaan pois. Se on meidän ensimmäinen homma. Okei, eli tästä ylös. Ei kuulosta niin pahalta. Paitsi silloin, kun sulla on torchit toisessa kädessä. Mikä paikka tää on? Niin, ei mitään kiinnostavaa. Jatketaan matkaa. Hetkinen, mitä täällä on? Jaa, toinen ravine! En valita. Ei siinä. Ehkä me tehdään näin. Otetaan noin tortsit tuolta pois, niin me pystytään rakentamaan. Sitten kun ollaan tässä ylhäällä, niin me voidaan laittaa takaisin. Eli nyt tonne. Jatketaan. Mun kajarat alkoi pitää semmoista ääntä, niin sit mä aina lyön niitä sillä bitch, shut the fuck up. Siellä on lisää tavaraa. Me jatketaan nyt tällä kertaa tänne kodille päin. Perkele, lopeta se räjähteleminen. Heti kun sanoin nyt box. Savake! Oli just pleissamassa torchia siihen. No, ei sitten. Rip torchi. Okei. Vaks me menossa oikeeseen suuntaan? Ollaan näköjään. Me päästiin jopa himalle. Ainakin melkein. 17 minuuttia ollaan kuvattu nytten. Hypätään tästä sisälle ja mennään nukkumaan ja... Kiitos kun katsoit tätä videon. Ei mulla muuta. Seuraava videosta siis jos kuitenkin vaan ciao. GG.